Joo, eli tuommoinen laite tuli Kiinassa tilattua, eli MX3 4K Ultra, 4 ydin prossulla ja 8 ytimisellä näytöohjaimella. Tähän mennessä niin on testattu ja hyväksi havaittu. Halpa, 55 € maksoi kyseinen laite. Tuossa on vieressäni Apple TV ihan vertailun vuoksi, niin näkee tämän koon. Eli tässä on mukana, täällä on 2 USBia. Sitten siinä on micro SD-paikka ja sitten toi OTG-paikka, mihin sitten saa yhden USB niin kuin lisää. Takana on HDMI, RJ45 ja sitten tuo AV-paikka, mikä on mun ymmärtääkseni hyvinkin yhtä tyhjän kanssa. Mutta eli 3 USBia saa kiinni. Mulla on tällä hetkellä kiinni siinä yksi pikkainen lähetin, missä mulla on kiinni toi näppisehiiri. Ja ilman niitä tämän käyttö on aika vaikeeta. Mukana tuli pieni kaukosäädin. Ei mikään ihmeellinen, mutta esimerkiksi kuitenkin tuolla omalla käyttöjärjestelmällä toimii aika hyvin. Ja tässä näkyy pikkasen kuvaa. Eikä nyt mulla on tässä Sonora 5 päällä kuvalaatu verrattuna vanhaan MX1, niin aivan loistava. Hyvä kuva ja käyttö on hyvinkin nopeeta. Siinä on, mä oon nyt käyttänyt tätä normaalia Androidin käyttöjärjestelmää. Tähänhän sit saa totta kai kaikkea muutakin. Mutta kuvalaatu on sitten hyvä. Ja tää maksimissa antaa 4K-kuva ulos. En voi koittaa, kun joku 1K-telkkari. Ei sen ihmeempää. Mukana tulee XPMC perusasennus. Totta kai vaatii jonkun verran omaa tekemistä sen jälkeen, kun sen saa, mutta piti päivittää kylläkin. Missäs mä laitan sen hiiren tästä näin? Pieni hetki. Hiirulainen tuolla. Haitas vähän Full HD-kuvaa, niin nähdään vähän miten toimii. Haitas vaikka tuolta. Tää on niinku sit sillä, jos miettii sitä, että tämähän on niinku varmaan yksi nopeimmista tämmöisistä TV-bokseista. Ahaa, mikä niinku on. Anna vaikka latest tuolta ja haetaan katsotaan mitä täältä löytyy. Ainoa mikä tässä ei toimi, niin on katsoma, kun mä en tiedä mikä ihme sosiaalistinen politiikka heillä on siihen, että ruutatut koneet, tämähän tulee valmiiksi ruutattuna, ei toimi, mutta emme välitä siitä. Tässä on koko peliä nyt esimerkiksi vaikka NHL:stä, NHL Demand, normaali suorittaa lukee tuo, mutta näin. Toimii kuin junanvessa. Nopea. Kello vähän eteenpäin vaikka jonnekin tonne. Näkee vähän. Siinä on kuvanlaatu. Aika paljon tullut tilattua AliExpressin kautta kaikkea kivaa. Tää kamera, millä mä otan kuvaan, tai yritän kuvata, niin on yksi niistä hienouksista. Tässä on oma näyttö. Toista kanssa 1080p kuvaa, mutta tää on ollut vielä suurempi yllätys, oli tää boksi tosiaan, kun tää toimii siis niin nopeasti, että se ei tarvitse oikeastaan hirveästi miettiä. Panna vaikkapa, missä mulla on tosa vaikka, UK Music, panna vaikka latest videos tosta, niin
Sä painat tosta ja sekä sä mietit, että aloitetaan siirtoon, niin sehän lähtee sitten saman tien jo. Tässäkin on Full HD-kuva. Semmosta. Tää on aika näppärä vekoti kyllä. Vähän tuosta Alex Carevor, Rages on ja aloitetaan siirtoa ja tämmönen nopeampi kaveri niin ei ehdi edes harmistua tästä nopeudesta. Tää on kyllä siis tosi äkäinen. Tää on nyt 720. Tää miltä tulee, mutta kuvalaatu on loistava. Tää ei pätki, ei nyi. Antutupisteitä antoi 38 000, en tiedä onko se hyvä tai huono, mutta eikä täällä on niinku 4 ydintä kertaa 2 GHz. Eli ihan nopsa vekotin. Ja sit mä tosiaan tykkään siitä, että tää kääntää sivut aukaisee saman tien. Tämähän normaalisti tää kestää sulla niinku 10-20 sekuntia, kun tää lopettaa. No, tää nyt menee ehkä pikkasen sinne samoille. Mut noin. Ja sitten netti toimii nopeasti. Ihan kiva vekot. Ei muuta kuin ostamaan, jos jotakuta kiinnostaa. Netistä löytyy sivuja, mitä kautta pystyy päivittämään aika helpostikin tämän laitteen uusimpaa. Mutta täältä se nyt näkee sitten vähän, mitä tässä on. More settings tuolta ja sitten tietoja puhelimesta. Tää on 4.42 kernelillä tai tuolla Androidilla. Kerneli on 3.10, mikä on tehty, tää on nyt on se 17, eli koska on syyskuun 17. päivä tullut. Ohjelmista versioista 9 ja K4. Ja sitten jos nyt kun näyttää täältä vaikka näitä displaytä, annan tuosta poikkeen. Ja täältä pystyy nyt katsomaan vielä, että tää tosiaan antaa ulos. Tää ei nyt anna mulla ulos, kun tää ei tue. Mutta jos mä pistin tän niin 4K-telkkarin kiinni, niin tämähän antaisi mulle sitten, oliko tää melkein mitä vaan. Tossa on 1080-60 Hz ja toimii hyvin. Ja sitten network tuolta. Wifi, Ethernet. Ainoa mikä tästä puuttuu, niin on Bluetooth. En ole kyllä nähnyt tarpeelliseksi. Miracast toimii tosi hyvin, on testattu. Eli Miracast eikä toisen, jos sulla on vaikka joku peli, mitä sä haluat katsoa, pelata tämän kautta, niin onnistuu tosi hienosti. Play-kauppa tuli valmiiksi. Ja tämähän niinku aloitusruudussa nyt tää näyttää siltä kun vasta tuosta kaukosäätimestä. Täältä näin vaikka power offi suljetaan. Eikä tää Amlogic M-boxi on tää vekotin, eikä tässä on sitten suoraan automaattisesti se, että jos sulla on niinku boksi ja sä paat sen päälle tosta, niin se myöskin aukaisee televisio. Tää on Google TV nimellä tulee toi. Yksi tehdas näitä Kiinassa tekee. Tää on nyt jo ollut markkinoilla 2-3 kuukautta, mutta en ole nähnyt Suomessa kyllä kenenkään vielä tämmöstä käyttäneen, paitsi minun. Kai joku muukin on, mutta ei ole ainakaan tehnyt mitään sen hyväksi. M-box. Tää aloitusruutu jonkun aikaa, totta kai se on jonkun verran tavaraa, mitä se pyörittää. Netflix oli sinällään jännä, että se pikkasen jäkittää siinä alussa, mutta kuva tulee Full HD:ksi hyvinkin nopeasti. Tässä on nopeasti kyllä lataa, siinä ei hirveän kauan mene, mutta se antaa aika paljon pikselikuvaa siinä alussa, kunnes sitten lähtee toimimaan. Mutta se ei ole sitten tässä boksista kiinni, vaan se on tästä meidän internetistä, mitä vielä kotonakin on. Noin, ja nyt se rupeaa näyttää Full HD ihan pian.
se aina pikkasen pätkäsee siinä vaiheessa, kun se aina parantaa kun valahtuu. Ihan näppärä vekoti. Suosittelen. Ja niin tosiaan hinta oli se 55 €. Tulli edes napannut kiinni, en tiedä minkä ihmeen takia, mutta ehkä siksi tämä oli niin halpa. En mä ota. Mulla on itsellä Lenovo, mihin mä olin tosi tyytyväinen ennen tätä. Mutta niinku, kyllä tämän kun valatu on niinku valovuoden edellä. Ei muut. Päivän jatko.